I go all over the world telling people there are no problems. Kuljen ympäri maailmaa kertomassa ihmisille, että ei ole mitään ongelmia. That I do not know what a problem is. Enkä edes tiedä, mikä ongelma on. And then they try to tell me of their problems. Sitten he yrittävät kertoa minulle ongelmistaan. So they're trying to convince me there are problems, and I'm saying there are no problems. Eli ihmiset yrittävät vakuuttaa minut siitä, että on ongelmia, ja minä yritän kertoa heille, että ei ole ongelmaa. And it makes for a very interesting, lively encounter. Ja siitä seuraa hyvin mielenkiintoisia keskusteluja. But so far no one has been able to convince me that there's a problem. Mutta toistaiseksi kukaan ei ole onnistunut vakuuttamaan minua siitä, että olisi ongelma. And now these friends are starting to feel the same thing. Ja nyt nämä ystävät ovat alkaneet tuntea samoin. And yet it's very practical. Se on hyvin käytännöllistä. Our lives unfold in, I say, a perfect rhythm or a perfect harmony. Eli elämämme on vain täydellisessä rytmissä tai harmoniassa. We have a high level of communication. Meillä on korkean tason kommunikointi. And a very high level of trust. Ja hyvin korkealla tasolla oleva luottamus. And that seems to be the most important thing. Ja se on kaikkein tärkein asia. Where there is trust, there is no doubt. Jos on luottamus, ei ole epäilystä. And where there is no doubt, there is no fear. Ja kun ei ole epäilystä, niin ei ole myöskään pelkoa. Yeah, that's really beautiful, because wherever I've perceived a problem within these relationships. Eli on hyvin kaunista, kun suhteessa, milloin olen havainnut jonkun ongelman. When I go towards it with full trust. Mutta kun menen täydelliseen luottamukseen. It's actually the total opposite, a blessing. Se on täysin vastakohta ja tämmöinen täydellinen siunaus. And like wherever I've perceived lack. Jos olen havainnut puutetta. It was actually permission to be more expansive. Se on itse asiassa lupa olla vielä kalliimpaa. And like David mentioned, we could use relationships. Ja niin kuin David yeah. Well, for example, we call this whole tour "True Love Never Ends." Eli kutsumme tätä kiertuettamme, että todellinen rakkaus ei koskaan pääty. And I love talking about that because it seemed like David and Francis were in a partnership. Ja minä tykkään puhua tästä, koska näyttää siltä, että David ja Francisilla ovat jonkunlaisessa oli jonkunlainen suhde. And my ex-wife, this sounds like Kirsten, who's in Sweden, and I were in a partnership. Ja minulla oli ex-vaimo, Kirstin, joka on Ruotsissa. All to see that there really are no partnerships. Nyt kaikki ovat nähneet, että ei ole todellisuudessa tällaisia ihmissuhteita tai parisuhteita. We got married. Me menimme naimisiin. And then divorced. Erosimme. And each step was an increase in the awareness of love's presence. Ja kaikki nämä askeleet olivat vain lisäämään tätä tietoisuutta rakkaudesta. And this goes backwards to the world where you've got to stay together for the kids or whatever. Ja tämä menee täysin päinvastoin kuin tässä normaalielämässä, jossa täytyy pysyä yhdessä vaikka lasten takia. And divorce is less love or terrible or. Ja ero on aina vähemmän rakkautta ja kauheaa. Because we have lived such a life of trust and devotion that it goes past interpersonal relationships. Eli olimme menneet tämmöiseen ei-henkilökohtaisella tasolla olevaan suhteeseen. That's why most people that come into the community don't leave, actually. Siksi tämmöiset henkilöt, jotka tulevat tämmöiseen yhteisöön, niin eivät oikeastaan lähde. This is beyond any relationship of the world. You can say anything to these people. Eli tämä on niin kuin tästen perinteisten ihmissuhteiden yläpuolella, koska voit sanoa ihan mitä vaan näille ihmisille. And that's the beginning of a relationship. Ja tämä on itse asiassa tämmöinen suhteen alku. You don't have to put your best foot forward in the beginning. You don't have to show the good face in the beginning. Eli alussa ei tarvitse esittää parempaa kuin onkaan. In fact, it's much better if you just show whatever's in awareness. Eli vaan näytät, mitä sulla on tietoisuudessa. And that's why this tour for us is the partnerships seem to get used and go apart, but there's this deep love that we have for each other underneath it all. And it doesn't matter the words that get shared.
Eli tämmöiset parisuhteet näyttävät tulevan ja menevän, mutta pohjalla on tämmöinen syvä rakkaus, joka vaan kuitenkin pysyy näiden ihmisten välillä. But for me it's the love that is shared. Ja me vaan jaamme tätä rakkautta. Well, I can share some of my experience with relationship. Voisin jakaa jotakin minun kokemuksiani ihmissuhteesta. I was married when I was in Australia. Olin naimisissa silloin, kun asuin Australiassa. But the inspiration and the love seems to not been there in our marriage in the last few years. Mutta viimeisinä vuosina enää tämmöinen inspiraatio ja rakkaus ei tuntunut olevan suhteessamme. When I felt really called to give everything for a path of forgiveness. Mutta minä tunsin, että haluaisin antaa kaiken tälle anteeksiannolle. I felt it was time for me to actually leave my ex-husband. Ja minusta alkoi tuntua, että nyt pitää jättää tämä mies. And at the point, the reflection back from him was. Ja sitten tämä hänen reaktio tähän tilanteeseen oli. If you are going for God and for love, why can't you love me? Jos sinä olet kerran menossa Jumalan ja rakkauden suuntaan, miksi et voi rakastaa minua? You just stay and love me in this relationship. Sinä vaan nyt voisit jäädä tähän ja rakastaa minua. And I couldn't answer that question. Enkä pystynyt vastaamaan tähän kysymykseen. Because at that point in my mind, love is equivalent to personal love. Ja tässä kohtaa ajattelin, että rakkaus on yhtä tämän niin kuin henkilökohtaisen rakkauden kanssa. So it sounded very reasonable that I should be able to love this person more. Eli se tuntui ihan järkevältä, että minun pitäisi pystyä rakastamaan tätä ihmistä enemmän. But the experience actually was after I divorced him. Mutta itse asiassa kokemus tuli vasta tämän eron jälkeen. I suddenly experienced that I love him more and I will never lose him ever again. Ja sitten tuli tämmöinen tunne, että rakastan häntä paljon enemmän enkä tule menettämään häntä koskaan. So the experience was the total opposite than what we thought, that leaving means loss. Eli kokemus oli täysin päinvastainen, eli tämmöinen jättäminen ei olekaan mitään menettämistä. The experience was that ownership makes it possible to lose. Eli tämmöinen, että haluaa omistaa jonkun, tekee mahdolliseksi sen, että voi myös menettää hänet. And after I left, I felt so much love from my heart towards him that the loss is not possible ever again. Ja kun olin jättänyt hänet, tunsinkin paljon enemmän rakkautta ja tunsin, että en voi koskaan kadottaa häntä tai menettää häntä. And after I left him, I joined in a community and I thought I'm completely I undid the specialness in my mind. Ja kun liityin tähän yhteisöön, tunsin, että olen täysin hävittänyt mielestäni tämän erityisyyden. Then I was guided to be in a partnership assignment with David. Ja sitten minut johdatettiin olemaan ihmissuhteessa Davidin kanssa. Then all of a sudden all the specialness that still left there all came up. Mutta siellä olikin hiukan tällaista erityisyyttä jäljellä, joka ponnahti pintaan. But it was a very safe context to allow the darkness to come up. Mutta olikin hyvin tämmöinen turvallinen ympäristö, missä tämä sai tulla esiin. And not to say that it's specialness, I will not go there anymore. Enkä sano, ettenkö tulisi koskaan enää menemään tähän erityisyyteen. It's actually through this common purpose of healing and forgiveness to allow everything to become up to the awareness. Että on parempi antaa tämmöisten kaiken vaan tulla niin kuin esiin tähän, jotta se voidaan antaa anteeksi pois. Then after a while, Spirit guided us to not be in a partnership anymore. Ja sitten ohjattiinkin niin, että ei enää olemaan tässä suhteessa. But nothing else changed. We continue to travel together. Mutta mikään ei ole muuttunut. Jatkamme matkustamista yhdessä. In my mind, I was like, I don't know how to relate to someone who used to be my partner and not my partner, and everything else is exactly the same. Eli en ihan itsekään ymmärtänyt, että miten tämä nyt on, kun emme ole enää suhteessa, mutta kaikki on kuitenkin ihan ennallaan ja matkustamme yhdessä. And the Spirit is saying, there is only love when you do my work.
Ja henki sanoi, että kun teet minun työtäni, siinä on aina rakkaus. You can never find love from a person. Et voi koskaan löytää rakkautta henkilöstä. So that seems to be that the Spirit is guiding me to experience what true love experience is. Henki johdattaa minua kokemaan sen, mikä on todellinen rakkaus. It's in a very devoted collaboration to do the work of the Spirit. Ja se on hyvin omistautuneessa tavassa tehdä tätä hengen työtä. So in that way the true love can never end between people because it never generated between people. Todellinen rakkaus ei voi koskaan hävitä ihmisten väliltä, koska se ei itse asiassa ole muodostunut ihmisten välillä.